Tervetuloa meidän yhteisiin tilaisuuteemme. Meillä on ilo palvella Herraamme ja viedä Raamatun opetusta eteenpäin. Kiitos rakas Jeesus, että sinä haluat nyt olla kanssamme tässä hetkessä. Siunaa ja varjele ja valista kasvosi meille kaikille, jotka kuulemme tämän sanoman. Jeesus, sinä olet herrojen Herra ja kuningas. Amen. Meille Raamattu kertoo kansojen historiaa, ihmisten valintoja ja Jumalan halusta pitää huoli luomistaan olennoista. Usein Raamatussa esiintyy ristiriitaisuutta ihmisen tahdon ja Jumalan tahdon välillä. Jeesuksen uhri Golgatalla kertoo Jumalan rakkaudesta. Ja Golgata kertoo ihmisistä, jotka naulitsivat maailman lunastajan ristille. Ihminen halusi valita oman tien. Ihminen oli kadottanut identiteettinsä syntiin lankeemuksessa. Kadonnutta identiteettiä on ihminen etsinyt lähes 6000 vuotta. Langennut ihminen on alistanut itsensä valehtelijan eli saatanan alaisuuteen. Vaikkakaan ihminen ei sitä aina ymmärrä. Vasta sen jälkeen, kun ihminen tulee synnin tuntoon, niin hän alkaa ymmärtämään suuren taistelun hyvän ja pahan välillä. Jumalan ja paholaisen välillä. Jumala Jeesuksessa käänsi Golgatan näennäisen tappion voitoksi. Nousemalla 3. päivänä kuoleman unesta ja nousi ylös taivaisiin, kuten meille apostolien tekojen 1. luvussa kerrotaan. Tosin siinä oli 40 vuorokautta välissä. Mutta Jeesus nousi ylös haudasta. Hyvä on muistaa, että Jeesus on jo nyt voittaja. Mutta vielä käydään suuri lopullinen taistelu Jumalan luomista ihmisistä. Armon Jumala on antanut ihmiselle valinnan vapauden siitä, ketä ihminen palvelee, Jumalaa vai paholaista. Vuonna 2017 ihmisen identiteetin etsintä on yhä kesken. Tuhansien uskontojen maailmassa hämmennys vain lisääntyy lisääntyvistään. Koska ihmisten pelko siitä, mikä maanpiiriä kohtaan, on vain kasvanut kasvamistaan. Ihmiset ovat etsineet uskonnosta itselleen turvaa. Kriisien ja konfliktien keskellä ihmiset pakenevat kirkkoihin. Ajatellen, että ne ovat koskemattomia paikkoja. Mutta näin ei ole enää. Ihmisille kirkoista on tullut arkisia paikkoja. Vaikka niiden alkuperäinen ajatus on ollut hiljentyminen Jumalan kasvojen edessä. Bisnesmaailma on lähtenyt
rahastamaan kirkkoja. Kirkkoja, jotka on suurin uhrauksin hankittu hengellisiksi kokoontumispaikoiksi, hiljentymiseen Jumalan kasvojen edessä. Jumalan temppeleistä on tullut viihdekeskuksia, musiikkiesityksineen. Maaliskuun 1. päivänä astui voimaan laki neutraalista avioliitosta Suomessa. Tulevaisuus näyttää, mitkä ovat seuraamukset. Massachusettsin osavaltiossa Yhdysvalloissa tämä laki on ollut jo voimassa. Ja seuraamukset ovat olleet järkyttäviä. Raamattuun uskovia, jotka ovat työskennelleet osavaltion sairaaloissa, ovat menettäneet virkoja, jos ovat kieltäytyneet hoitotoimenpiteistä, jotka ovat Raamatun opetuksen vastaisia. Eri kristillisiä seurakuntia on painostettu, jolleivät ole suostuneet vihkimään homo- tai lesbopareja avioliittoon kirkoissaan. Kyseiset ihmisryhmät ovat alkaneet häiritä näiden seurakuntien toimintaa. Ja vain sen tähden, että nämä seurakunnat haluavat pitäytyä Raamatun opetukseen avioliitosta. Vanhemmilta ei enää kysytä mielipidettä siitä, voidaanko lapsille opettaa vapaista ihmissuhteista mies miehen ja nais naisen välillä. Ongelmat ovat kärjistyneet koskemaan koko yhteiskuntaa Massachusettsin osavaltiossa. Haluammeko samoja vaikeuksia yhteiskuntaamme kuin Massachusettsin osavaltiossa? Kristilliseksi maaksi tunnustautuva Suomi ja sen valitsema eduskunta eivät olleet kiinnostuneita, mitä Raamattu opettaa avioliitosta. Jokainen Raamattuun uskova tietää, ettei Pyhä Kirja hyväksy muita avioliittoja kuin miehen ja naisen välisen liiton. Tekemällä Jumalan tahdon vastaisia päätöksiä murennetaan yhteiskuntamme peruspilareita. Pilareita, jotka ovat pyrkineet kunnioittamaan Jumalan 10 käskyjä. 10 käskyn lakia. Ihminen pilkkaa Jumalaa ja tekee suurimman vahingon itselleen, koska ei ota huomioon opetusta, näin sanoo Raamattu, näin sanoo Herra. 5. Mooseksen kirjan 28. luvusta luen teille sieltä ensimmäisestä jakeesta jakeeseen 9. Haluan lukea niistä lupauksista, jotka Jumala lupasi Israelin kansalle, jos he ovat kuuliaisia Jumalalle. Hyvä muistaa, että tämä lupaus koskee kaikkia kansoja, jos he ovat uskollisia Jumalalle. Jos kaikessa tottelette Herraa Jumalaanne ja tarkoin noudatatte hänen käskyjään, jotka minä teille annan, niin Herra asettaa teidät maan kaikkien kansojen yläpuolelle. Nämä siunaukset tulevat teidän osaksenne, kun vain tottelette Herraa, Jumalaanne,
Herra siunaa teitä kaikkialla, missä olettekin. Siunattuja ovat teidän lapsenne ja teidän maanne sato ja teidän karjanne vasikat ja karitsat. Siunattuja ovat teidän viljakorinne ja taikinakaukalonne. Olette siunattuja, kun palaatte kotiin. Olette siunattuja, kun lähdette matkaan. Herra antaa teidän voittaa vihollisenne, jotka nousevat teitä vastaan. He hyökkäävät kimppuunne yhtenä joukkona, mutta hajaantuvat pakoon kaikkiin suuntiin. Herra antaa teille siunauksensa, ja hän siunaa vilja-aittanne ja antaa teidän menestyä kaikissa hankkeissanne. Herra siunaa teitä siinä maassa, jonka hän teille antaa, jos noudatatte Herran Jumalanne käskyjä ja kuljette hänen teitään. Hän tekee teistä pyhän kansansa, kuten hän on teille vannonut. Jumala on luotettava ja hänen lupauksensa pitää myöskin tämän lukemani raamatun kohdan puitteissa. Jumalalla oli suuria suunnitelmia Israelin kansan kautta toimia ja vaikuttaa, että kansa on siunauksena koko maailmalle. Mutta kansakuntana he olivat tottelemattomia ja saivat kokea kansakuntana suuria kirouksia, joista saamme lukea historian lehdiltä. Saksa, juutalaisten suuret murhat, Venäjä, Rooma, Babylonia ja monet muut ovat kohdelleet kaltoin Israelin kansaa. Miksi? Yksi syy on ollut, koska he ovat olleet tottelemattomia Jumalan 10 käskyn laille. Ei pelkkä sabatin noudattaminen riitä. 10 käskyt on ajateltava kokonaisuutena. Ensimmäiset 4 käskyä, ne ovat ihmisen velvollisuuksia Jumalaa kohtaan. Ja 5 käskystä 10, ne ovat ihmisen velvollisuuksia toisiansa kohtaan. Hyvä on muistaa, että nämä siunaukset tulevat yksilötasolle, siis myös yksilötasolle. Ja hyvä on muistaa, että ne myös voi olla pelkästään yhdessä perheessä tällainen siunaus, jos perhe on uskollinen Jumalalle. Jumala siunaa. Tai joku järjestö, vaikka koko muu kansakunnasta olisi uskoton Jumalalle, mutta jos yksi perhe tai yksi järjestö tai yhteisö haluaa olla uskollinen Jumalalle, Jumala siunaa. Jumala antaa siunauksensa näiden ihmisten kautta. Kyllä Jumala voisi Suomenkin kansaa siunata, jos Suomen kansa haluaisi olla uskollinen ja kuuliainen Jumalan tahdolle. Ristin sovitus on tae pelastuksesta, se on tärkeää muistaa. Mutta usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta. Ristin sovitus on kokonaisvaltaista Jumalalle antautumista. On suuri petos vedota siihen, että olemme syntisiä.
Jeesus ei pelasta meitä synnissä, vaan pois synnistä. Ja sehän tarkoittaa synnistä luopumista, astumista uudelle polulle. Tänä reformaation vuotena voimme sanoa uskon puhdistuksen tielle. Uskon puhdistuksemme on vielä keskeneräistä. Uskon puhdistuksen matkaa tulee jatkaa aina Jeesuksen toiseen tulemukseen asti. Silloin kun Jeesus on luvannut pelastaa omansa. Jumalakeskeinen identiteettimme ja sen etsiminen on yhä kesken. Jokainen joutuu valitsemaan joko Raamatun mukaisen tien tai sitten tien, jonka valtio on kansalaisilleen osoittanut. Henkilökohtaisesti suosittelen raamatullista ajattelua miehen ja naisen välisestä suhteesta. Suhteesta, minkä Jumala on asettanut. Jumalan tahdon mukainen tie on turvallisin kriisien maailmassa. Vääryys saattaa tulla ihmisen osaksi. Mutta meidän on lohdullista tietää, että jokainen, joka haluaa elämässään rakastaa Jumalaa, olla rehellinen, oikeudenmukainen, rakastaa lähimmäistään niin kuin itseään, hän voi kulkea pystyssä päin. Voi kohdata vaikeudet ajatuksella, kaikki vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Jumala tietää, mikä on parasta. Ja meidän Jumalammehan ei tee virheitä. Hänen lupauksinsa voimme 100% luottaa. Hän on luottamuksen arvoinen. Miksi? Koska hän on Jumala. 2017 juhlitaan Ekumenian 50-vuotisjuhlaa. Kirkkojen yhdentymisjuhlaa. 50 vuoden aikana yhdentymisessä on edetty niin positiivisesti, että sitä voidaan juhlia vuonna 2017. Voidaankin kysyä, miten on mahdollista, että kirkot löytävät ykseyden. Jeesus rukoilee Johanneksen 17. luku, jakeet 22-23. Sen kirkkauden, jonka sinä olet antanut minulle, olen minä antanut heille, jotta he olisivat yhtä, niin kuin me olemme yhtä. Kun minä olen heissä ja sinä olet minussa, he ovat täydellisesti yhtä. Ja silloin maailma ymmärtää, että sinä olet lähettänyt minut ja että olet rakastanut heitä niin kuin olet rakastanut minua. Miten voi sekasortoinen maailma tulla yhdeksi? Ainoa vastaus on kompromissien teko uskonnollisessa vakaumuksessa ja Raamatun opetuksen syrjään laittaminen. Paljon on eroavaisuuksia uskontojen välillä. Mitä tapahtuu niille ihmisille, jotka haluavat Raamatun olevan ainoa auktoriteetti?
Suuri petos on ilmestynyt maailmaan. 2. Tessalonikalaiskirjeen 2. luku jakeet 3 ja 4 sanotaan: älkää antako kenenkään millään tavoin johtaa itseänne harhaan. Ennen tuota päivää näet tapahtuu uskosta luopuminen ja ilmaantuu itse laittomuus ihmishahmossa, kadotuksen ihminen. Ja ilmaantuu itse laittomuus ihmishahmossa, kadotuksen ihminen. Raamattu varoittaa harhaan johtamisesta, uskosta luopumisesta. Eikö nämä sanat ole ajankohtaisia? Sanotaan, että ilmaantuu itse laittomuus, kadotuksen ihminen. Jae 4 sanoo, hän tuo laittomuuden ihminen, joka katsoo olevansa Kristuksen sijainen maan päällä. Hän vastustaa ja korottaa itsensä kaiken Jumalana pidetyn yläpuolelle. Asettuu itse istumaan Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Katolinen kirkkokunta pitää Paavia Kristuksen sijaisena. Ilmestyy tuo laittomuus. 2. Tessalonikalaisten kirjeen 2. luku jakeet 9-12. Siellä sanotaan, vääryyden ihminen tulee saatanan vaikutuksesta suurella voimalla, tehden petollisia tunnustekoja ja ihmeitä. Hänen vääryytensä pettää ne, jotka joutuvat kadotukseen, koska he eivät ole rakastaneet totuutta, joka olisi pelastanut heidät. Siksi Jumala lähettää rajun eksytyksen, jotta he uskoisivat valheeseen ja niin saavat tuomionsa kaikki ne, jotka eivät ole uskoneet totuuteen, vaan ovat valinneet vääryyden. Mitä vääryys on? No se on tottelemattomuutta Jumalaa kohtaan. Ekumenialiike perustaa ajatuksensa Johanneksen evankeliumin 17 lukuun. Sieltä jae 21. Kristuksen ylimmäispapilliseen rukoukseen minä rukoilen, että he kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa. Niin tulee heidänkin olla yhtä meidän kanssamme, jotta maailma uskoisi sinun lähettäneen minut. Mikä uskonto vetää ihmisiä puoleensa vuonna 2017? Katolinen uskonto. Miksi? Kun palataan historiaan, niin se on uskonto, joka vainosi 1260 vuotta Raamattuun uskovia. Ja siitä meille kertoo Danielin kirjan 12. luku ja jae 1. Silloin astui esiin Miikael, suuri enkeliruhtinas, joka seisoo kansasi suojana. Miikael, hän on itse Jeesus Kristus. Ja siellä jatketaan. Ja tulee ahdistuksen aika, jonka kaltaista ei ole ollut siitä alkaen, kun kansoja on ollut, aina tuohon aikaan saakka. Mutta sinun kansasi pelastuu jokainen, jonka nimi on kirjoitettu kirjaan. Tämä on lohdullista luettavaa. Monet kuolivat, mutta heidän nimensä on elämän kirjassa.
ja tulee päivä, kun Jeesus herättää heidät. Ranskan vallankumoukseen päättyi suuri vainon aika. Danielin 12 jae 7 sanotaan, totisesti on kuluva aika, 2 aikaa ja puoli aikaa, kun pyhän kansan hajaannus on lopussa. Tulee kaiken tämän loppu. No Danielin 7. luku jae 25 vastaa kysymykseen, kuka sai tämän hirvittävän vainon aikaiseksi, eli tämän vainon ajan 1260 vuotta. Meille Raamattu kertoo. Uhmaten hän puhuu korkeinta vastaan, tuhoaa korkeimman pyhiä ja pyrkii muuttamaan juhlaajat ja lain. Korkeimman pyhät annetaan hänen armoilleen ajaksi, 2 ajaksi ja puoleksi ajaksi. Raamattu kertoo, mutta oikeus on istuva tuomitsemaan. Ja hänen valtansa otetaan häneltä pois. Se tuhotaan ja hävitetään lopullisesti. Ilmestyskirjan 13 jae 5 sanoo, pedolle annettiin suu, joka herjaa ja puhuu suuria sanoja. Ja se sai tämän vallan 42 kuukauden ajaksi. Ilmestyskirjan 11. luku jakeet 3 ja 4 sanotaan, minä annan 2 todistajalleni tehtäväksi julistaa sanaani säkkivaatteeseen pukeutuneina. 1260 päivää. Nämä 2 todistajaa ovat ne 2 oliivipuuta ja 2 lampun jalkaa, jotka seisovat maan Herran edessä. Kysymyksessä on Uusi ja Vanha testamentti. Hirvittävinä vainon vuosina Jumalan sanan palvelijat kiersivät julistaen Uutta ja Vanhaa testamenttia. Henkensä menettämisen uhallakin. He rakastivat enemmän Jumalaa ja Jumalan tahtoa elämässään kuin omaa elämäänsä. He julistivat sanaa säkkivaatteeseen puettuna pelon ja vainon keskellä. Miksi se oli säkkivaatteeseen? Koska Raamattu oli kielletty kirja ja ihmiset eivät saaneet sitä omistaa tai edes lukea. Mutta Raamattu on ihmeellinen kirja, koska se selittää itse itseään. Raamatun sanan opetusta levitettiin vaikeissa oloissa 1260 vuotta. Siis meidän on hyvä muistaa, että päivä Raamatussa tarkoittaa 1 vuotta. Ja sen voit tarkistaa Hesekielin kirjasta 4. luku ja jae 6. No jälleen kysyn, mikä tuo vainoava valta oli, joka vainosi niitä ihmisiä, jotka halusivat elää Raamatun opetuksen mukaisesti? Tuo valta, kuten Danielin 7. luku jae 25 sanoo, joka uhmaa Jumalaa vastaan ja tuhoaa korkeimman pyhiä ja muuttaa ajat ja lain. Historiasta tiedämme, että ainoa valta, joka keskittyy pelkästään Raamatun uskovien tuhoamiseen, oli katolinen kirkko. Katolinen kirkko Rooman keisarin avustuksella muutti lepopäivän sunnuntaille. No mitä Ellen White sanoo katolisesta kirkosta?
kirjassa Suuri taistelu. Mutta uskonnollisena järjestelmänä roomalaiskatolinen uskonto ei ole nyt paremmassa sopusoinnussa Kristuksen evankeliumin kanssa kuin historiansa varhaisempinakaan kausina. Protestanttiset kirkkokunnat ovat suuressa pimeydessä. Miksi hän sanoo näin? Koska muuten he huomaisivat ajan merkit. Rooman kirkko tekee kauaskantoisia suunnitelmia ja järjestää toimintansa niiden mukaan. Se käyttää kaikkia mahdollisia keinoja vaikutuksensa laajentamiseksi ja voimiensa lisäämiseksi, valmistautuessaan tuliseen ja ratkaisevaan taisteluun maailman herruuden saavuttamiseksi, palauttaakseen jälleen vainon ja hävittääkseen kaiken, mitä protestanttisuus on saanut aikaan. Katsokaa ystävät, mitä tapahtuu vuonna 2017. Reformoidut kirkkokunnat ojentavat hanakasti käsiään kohden katolista kirkkoa. Se, minkä Martti Luther ja monet hänen aikalaisensa saivat aikaiseksi Raamatun ja yksin Raamatun opetuksen levittämiseksi kaikkialle, nyt maallistunut kirkkokunta on palaamassa takaisin sinne, mistä verisen taistelujen ja polttorovioiden kautta oli saatu voitto. Monista eri kansankerroksista olivat ihmiset valmiit uhraamaan henkensä, jotta saisivat säilyttää puhtaan uskon yksin Raamattuun. Ellen White jatkaa. Katolisuus voittaa alaa joka taholta. Katsokaa sen kirkkojen ja kappelien jatkuvaa lisääntymistä. Protestanttisissa maissa, katsokaa miten Amerikassa suositaan sen lukijoita ja seminaareja. Ja joissa sangen monet protestantitkin opiskelevat. Katsokaa katolisten jumalanpalvelusmuotojen lisääntymistä Englannissa ja voidaan lisätä, että Suomessakin. Ja lukuisia siirtymisiä katolisten riveihin. Näiden seikkojen tulisi herättää huolestumista kaikissa, jotka antavat arvoa evankeliumin puhtaille periaatteille. Ystävät, tämä lausunto on kirjoitettu noin 1860-70 välisenä aikana, suurin piirtein. Aikana, jolloin se ei vielä toteutunut, mutta vuonna 2017 se on totta. On huomioitavaa, että katolinen kirkko pyysi anteeksi niitä julmuuksia, mitä se oli tehnyt miljoonille ja taas miljoonille. Median avulla katolisesta kirkosta on tullut merkittävä johtaja hengellisellä ja moraalisella alueella. Vuonna 2016 katolisen kirkon johtaja kutsui eri kirkkokuntien johtajia palaamaan kotiin. Tällä kutsulla hän tarkoittaa palaamaan pois luopumuksesta, pois reformaatiosta, uudistavasta uskosta. Ellen White kirjoittaa, Rooman kirkko näyttää nyt maailmalle ystävällisiä kasvoja, peittäen puolustuksillaan kauheiden julmuuksiensa luettelon. Se on pukeutunut kristillisyyden pukuun, mutta on pohjimmiltaan muuttumaton.
kaikki menneinä aikoina vallinneet Paavin vallan periaatteet, siis menneinä aikoina vallinneet Paavin vallan periaatteet ovat vieläkin voimassa. Se pitää yhä kiinni pimeimmiltä ajoilta perityistä opeista. Älköön kukaan pettäkö itseään. Paavin valta, jota protestantit nyt ovat niin valmiit kunnioittamaan, on sama valta, joka hallitsi maailmaa uskonpuhdistuksen päivinä, jolloin Jumalan miehet ja naiset henkensä menettämisen uhalla nousivat paljastamaan sen vääriä tekoja. Se on yhtä ylpeä ja ylimielinen kuin niinäkin aikoina, jolloin se hallitsi kuninkaita ja ruhtinaita ja vaati Jumalan etuoikeuksia. Sen henki ei nyt ole vähemmän julma ja omavaltainen kuin sinäkään aikana, jolloin se riisti ihmisiltä vapauden ja tappoi korkeimman pyhiä. Muuttunut protestanttisuus. Se protestanttisissa maissa esitetty väite, että katolilaisuus nyt eroaa protestanttisuudesta vähemmän kuin ennen, ei ole aiheeton. Muutos on tapahtunut, mutta ei roomalaisessa kirkossa. Katolilaisuus on kyllä suuressa määrin nykyisen protestanttisuuden kaltaista. Mutta syynä on se, että protestanttisuus on niin suuresti rappeutunut uskonpuhdistajien ajan jälkeen. Kun protestanttiset kirkkokunnat ovat tavoitelleet maailman suosiota, on väärä suopeus sokaissut niihin kuuluvien silmät. He eivät näe muuta mahdollisuutta kuin uskoa hyvää kaikista pahasta, siis hyvää kaikesta pahasta. Ja siis siitä välttämättömästi seuraa, että he lopulta uskovat pahaa kaikesta hyvästä, sen sijaan, että puolustaisivat sitä uskoa, joka kerta kaikkiaan on pyhille annettu. He esiintyvät aivan kuin anteeksi pyytäen Roomalta rakkaudettomuuttaan ja uskon kiihkoaan. Näin on tapahtunut. Useat niistäkin, jotka eivät suosi katolilaisuutta, käsittävät perin puutteellisesti, mikä vaara piilee sen vallassa ja vaikutuksessa. Monet ajattelevat, että keskiajalla vallinnut tiedollinen ja siveellinen pimeys edisti sen dogmia eli sen oppeja, taikauskon ja sorron leviämistä, ja että uudemman ajan suurempi valistus, tiedon yleinen leviäminen ja lisääntyvä vapaamielisyys uskonnollisissa kysymyksissä tekevät mahdottomaksi suvaitsemattomuuden ja sorron herättämisen uuteen eloon. Ajatusta sellaisen asiantilan uudistumisesta tänä valistuneena aikana pidetään naurettavana. On totta, että tiedon, siveellisyyden ja uskonnon alalla tälle sukupolvelle loistaa suuri valo. Jumalan pyhän kirjan avoimilta sivuilta leviää taivaallinen valo maailmaan.
Mutta on muistettava, että mitä suurempi annettu valo on, sitä suurempi on niiden pimeys, jotka sen väärentävät ja hylkäävät. Edellä ottamani esimerkki löytyvät kirjasta Suuri taistelu, paavikunnan tarkoitus. Miksi haluan tuoda esiin nämä lainaukset? No koska ne on hyvin ajankohtaisia. Ja lopuksi haluan sanoa, että jos koskaan Raamatun lukeminen ja sen tutkiminen on ensiarvoisen tärkeätä. Ellen White myös korotti Raamattua kaikkien auktoriteettien yläpuolella. Jumala on antanut pyhän hengen, Jumala on antanut pyhän hengen, jota tulvii pyhän kirjan sivuilta kuin tuli astiasta. Rukous, syntien tunnustaminen Jumalalle on hyvin tärkeää. Meillä tulee olla suora yhteys Jumalamme kanssa. Se on uskomme kannalta ensiarvoisen tärkeää. Elävä yhteys päivittäin. Ei mikään kirkko tai henkilö hoida yhteyttämme Jumalan kanssa. Meidän on itse henkilökohtaisesti oltava yhteydessä Herraamme ja Vapahtajaamme. Ei ole ketään Kristuksen ja meidän välillämme. Kun avaamme Raamatun, niin saamme suurta voimaa jokapäiväiseen elämään. Jeesus Kristus Pyhän hengen kautta avaa ymmärryksemme. Jeesus Kristus, hän on meidän välimiehemme. Uskon yksinkertaisuus ja puhtaus ovat jumalallista. Muoto-uskonnollisuus ei ole vastaus ihmiskunnan identiteetin vahvistamiseksi. Identiteetti löytyy Kristuksessa, henkilökohtaisesta yhteydestä hänen kanssaan. Suuri Babylon on muodostumassa. Kun luopio kristillisyys ojentaa kätensä luopiovallalle, joka muutti ajat ja lain pönkittääkseen omaa valtaansa ihmisten silmissä. Tosiasia on, että tuo valta ei tule Jumalalta, vaan valheen isältä, perkeleeltä. Jokainen vilpitön, rehellinen Jumalan lapsi ei lähde seuraamaan viakkaasti sommeteltuja taruja, eikä anna mielen lumoutua siitä ulkonaisesta loistosta, mitä luopio kristillisyys edustaa esimerkiksi katolisuuden kautta. Kun ajattelemme, että itse Herra Jeesus tuli köyhään perheeseen, teki työtä, eli vaatimatonta elämää, osoitti jumalallista nöyryyttä, eikä koskaan pakottanut ketään seuraajakseen vasten heidän omaa tahtoansa. Siksi ystäväni, minä kehotan sinua tarkkaa kansojen liikkeitä, erityisesti Yhdysvaltoja, seuraa Euroopan unionia ja sitä, mitä se tekee, mistä se etsii apua ongelmiinsa ja mikä on henki, jolla se toimii. Ilmestyskirjan 13. luku edustaa Karitsan sarvista petoa, joka on Amerikan Yhdysvallat. Nyt juuri siellä tapahtuu asioita, jotka edesauttavat petoa saamaan vallan. Asiat tapahtuvat hiljaisuudessa, ikään kuin huomaamatta,
Suosittelen sinulle tätä kirjaa. Tätä kirjaa minä suosittelen sinulle. Suuri taistelu. Tämä on kirja, joka on paljon antanut ymmärrystä, mitä maailmassa tapahtuu. Koska myös tässä kirjassa annetaan valoa meille, missä mennään. Mutta sinun on hyvä muistaa, että Jumala ei jätä sinua eikä minua, kun me ollaan vilpittömiä, uskovia. Ja Jumala ei jätä ketään vilpitöntä uskovaa yksin. Oli hän mistä kirkkokunnasta tahansa. Ja haluan vielä korostaa, että Jumalalla on vilpittömiä uskovia katolisessa kirkossa, evankelis-luterilaisessa kirkossa ja monissa muissa kirkkokunnissa. Mutta tulee aika, onko se jo nyt, jolloin ilmestyskirjan 18 luku jae 4 sanoo tai kehottaa. Lähtekää pois luopiokristillisyydestä. Lähtekää pois Babyloniasta. Älkää antako myrkyttää itseänne hapatuksella, joka on ihmisten oppirakennelmia, mutta vain osiltaan Jumalan sanaa. Herra, auta sinä meitä olemaan uskossamme aitoja, rehellisiä, Jumalan kunniaa etsiviä ja uskomme rakentaen yksin Raamattuun. Herra, auta, ettemme tyytyisi uskonnollisuuteen, kuolleeseen kristillisyyteen. Mutta Herra, auta meitä päivittäin olemaan uskossamme lujia, joiden aseena on Jumalan sana, hengen miekka ja Jeesuksen ylösnousemus toivo, hänen tullessaan noutamaan omiaan Jumalan valtakuntaan. Kiitos Herra, että näin me saamme kulkea sinun kanssasi. Tämä sanoma oli vaatimaton esityksenä, mutta ota todesta. Tarkista Jumalan sanasta Raamatun tekstit. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Nimeen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Aamen.